Hyvää päivää tai jotain muuta vapaa-valintaista vuorokauden aikaa, mihin ikinä aikaan satuttakaan katsomaan tätä. Mä olen Jukka Salonen, mutta monet tuntee mut myöskin nimellä Solmu. Ja olette tällä kertaa tervetulleita kuuntelemaan mun esitelmäni Joutomaan sudet. Eli johdatusta siihen, että mistä on pienet aavikkojengit tehty post-apofiktiossa. Tässä on ideana tässä esitelmässä, että mä vertailtais vähän noita jengejä ja katsottais mitä yhtäläisyyksiä niistä löytyy. Ja sitten bonussektorina niin ajattelin, että katsotaan myös vähän etenkin menneisyyteen, että löytyykö sieltä mitään yhtäläisyyksiä. Samoin mä lupaan tässä myös mukaan, että kaiken maailman hassuja anekdootteja ja tarinoita tulee varmaan tulemaan ihan liikaakin tässä tämän aikana. Ja todennäköisesti myöskin hirveätä fanitusta joidenkin hahmojen suhteen, mihin mä oon törmännyt tässä fiktiossa. Lähteinä mä oon pääasiassa käyttänyt Mad Max 2 ja Fury Road-elokuvaa sekä Doomsdaytä. Se ei ehkä ole ihan niin traditionaalinen post-apo, mutta tarpeeksi lähelle maailmanloppu siinäkin on tullut ainakin osalle maailmaa. Ja sitten totta kai siis kaikkia muitakin genren elokuvia on käyttänyt, ja etenkin näitä hyvin usein Italiassa tai joskus Etelä-Afrikassa tehtyjä tämmöisiä hiekkakuoppa-apokalypsi-elokuvia. Mä en ikävä kyllä muista minkään näiden nimeä tähän hätään, mitä mä oon nähnyt, koska niitä on nähty paljon ja yleensä hyvin myöhään yöllä. TV-sarjojen puolelta mä olen käyttänyt lähteenä Sons of Anarchy-tv-sarjaa, joka kertoo dramatisoidusti toki, mutta minusta silleen sosiaalisesti, jengirakenteen kannalta niin todella realistisesti moottoripyöräjengeistä. Ja sitten olen käyttänyt myös paljon tuommoisia erilaisia kirjoja. Osa on niistä ollut ihan tämmöisiä niin sanottuja kioskiroskakirjoja, mitä on myöskin tullut luettua kymmeniä ja taas kymmeniä elämän aikana. Haluaisin pystyä niistäkin suosittelemaan jotain erillistä sarjaa, mutta kun niiden kaikkien nimi suomeksi oli Eloon jääneet, niin eipä siinä nyt hirveästi voi suositella. Amerikan kielellä yksi niistä sarjoista oli Endworld, ja se on ainakin minua viihdyttänyt paljon. Mutta sen lisäksi en tiedä minkään näiden nimeä englanniksikaan. Samoin olen myöskin käyttänyt eri postapolarpeissa niin näkemiäni jengejä lähdemateriaalina. Mutta sarjakuvien puolelta mä en kumma kyllä ole. Sieltä mä en ole nyt lähtenyt löytämään tai oikeastaan etsimäänkään ihan hirveästi mitään. Ja myöskään tämmöisiä wikisivustoja tai muita, mitä erinäistä leffoista löytyy, niin mä en niitä ole hirveästi mennyt tässä lukemaan, vaan mä olen yrittänyt enemmän sitä, että katson tai luen teosta ja yritän itse tulkita sitä, enkä sitten tämmöisiä, niin kuin, enkä ole lähtenyt tukeutumaan usein jälkeenpäin kirjoitettuun selittävään materiaaliin. Etenkin Mad Maxien kanssa on itselle jäänyt semmoinen tunne, että ne on hyvin paljon kiinnostavampia, jos ei aina muiden hirveästi selitellä niitä. Mikä ehkä oli vähän hölmösti sanottu näin esitelmän kannalta, mutta eletään jännityksessä. Ja kun mä lähdin miettimään jengejä, niin mä pohdin, että kaikki hyvin usein lähtee johtajasta. Koska joku kuitenkin aina kasaa sen jengin. Joku on se iso mastermind, tai kuten Mad Max kakkosessa sanottiin, Ayatollah of Rock and Roll. Ja semmoinen ei voi olla ihan kuka tahansa ukkeli tai akkeli. Hän johtaa yleensä jollain metodilla, voimalla, viekkaudella, ehkä hän perustaa kultin ympärilleen. Näitä on eri metodeja. Ja yleensä ne on ainakin postapokalyptisessa genressä niin hyvin karismaattisia. Tulee mieleen tämmöinen johtaja jostain näistä Eloon jääneet kirjoista. Se oli tyyppi, millä oli iso pajavasara ja kaikki kutsui häntä nimellä Thor, vaikka hän oli joku entinen paikallinen latinojengin johtaja.
Siinä oli tiettyä särmää siinä hahmossa. Mutta sitten joskus tulee myös näitä tilanteita, etenkin näissä kirjoissa, että joskus nämä jengit muodostuu vähän epärealistisesti ehkäpä. Et yhdessä elonjääneet kirjassa oli tämmöinen tilanne, että sota oli just käyty, viimeiset ydinpommit oli pudonneet ja sähköt oli mennyt. Niin sitten kun päähahmo ja hänen sidekickinsa ajaa harrikoilla läpi Amerikan juuri syntyneen joutomaan, niin he katsoivat, että oho, tässä on valtava rekka ajanut pois tieltä ja sen pyörien jäljet vie tuonne läheiseen kylään. No sitten he hiipii läheiseen kylään ja nähtävästi parista rekan miehistöstä ja tiellä ajaneesta muusta tyypistä he oli muodostaneet nähtävästi yhtäkkiä jengin ja spontaanisti ruvenneet kiduttamaan jotain kyläläistä siellä keskellä kylän aukiota. Et nähtävästi post-apokalypsissa tietynlainen spontaaniuskin voi joskus tapahtua, mutta ei mennä semmoiseen nyt, ainakaan tällä hetkellä enempää. Mutta jos lähtee johtajasta, niin silloinhan meidän täytyy lähteä kaikkien post-apojohtajien arkkityypistä Lord Humongousista. Tai kuten myöskin jossain lähteessä on sanottu, The Humongous. Humongousin jengiä, niin se on nähtävästi jakaantunut kahteen alajengiin. Jos katsoo elokuvassa, niin osa ajelee V-kaseilla ja pukeutuu nahkaan. Kun sitten taas osa ajelee semmoisella vähän itse tehdyn näköisillä niin bugeilla ja pukeutuu lähinnä säkkikankaaseen ja näyttää vähän ehkä Star Warsin Sand Peopleilta. Mutta mulla ei ole ikinä selvinnyt, että mikä tämä jako siinä on. Että vaikuttaa, että nämä bugeilla ajavat on enemmän jonkinlaisia tiedustelijoita. Mutta Humongousin johtaminen. Mitäköhän siitä voi sanoa? Kyllähän Humongous selkeästi johtaa myöskin voimalla. Mutta jos me katsotaan esimerkiksi, miten hän puhuu, hän on tiettyä intellektuaalista sanakäännettä puheessa, semmoista tiettyä dramatiikan tajua, niin kyllähän johtaa myös älyllä. Ja hän esimerkiksi siinä kohtauksessa asfalttisoturissa, missä jengiläiset kiduttaa vankejaan ennen seuraavan aamun hyökkäystä, niin Humongous seisoo keskellä tätä kaaosta ja huutaa niin, että koko aavikko raikuu, niin Goethen runoja ulkomuistista. Et vähintään hän on hyvä oppimaan ulkoa, ellei jopa ihan älykäskin tyyppi kaiken tuon metalliromujen nahan alla. Mutta hauskana anekdoottina voidaan sanoa siitä kohtauksesta, missä hän elokuvassa runoilee, niin oikeasti hän on huutanut ja raivonut ja kiroillut, koska se kohtaus on filmattu talvella ja noissa vietimissä oli kuulemma vähän kylmä filmata sitä. Mutta se oli Humongous tältä erää. Katsotaan, kuka tulee seuraavaksi. Ja sehän on itse aavikon yksi kovimpia jätkiä, Immortan Joe. Ja siinä, missä Humongous hallitsee voimalla ja ennen kaikkea älyllä, niin Joe taas hallitsee kyllä enemmän karismalla ja kultilla. Me voidaan elokuvassa nähdä, miten hänelle vedetään talkkia iholle ennen kuin hän laittaa haarniskan päälle, ja miten hänellä on jonkinlaiset valtavat palkeet hengityskoneena selässä. Joten hän ei kyllä johda, hän ei johda voimalla. Hänellä ei ole enää niin sanotusti pelimerkkejä siihen. Mutta sitten hän on saanut hallintaansa valtavat määrät vettä ja kaikkea sitä hyvää, mitä vesi tuo mukanaan. Joten hänellä on hyvää, mitä jakaa alamaisilleen. Ja sitten hän on vielä onnistunut polkaisemaan kultin itsensä ympärillä. Joten siinä me nähdään taas yksi tapa johtaa post-apokalyptista jengiä. Nyt siirrytään tämmöiseen vähän realistisempaan esimerkkiin jengien rakenteesta. Otetaan Sons of Anarchyn johtaja Clay Morrow.
Prätkähengithän johtaa, tai niitä johdetaan yleensä voimalla. Et jos me esimerkiksi katsotaan tosimaailman prätkäjengejä, niin kun Suomen poliisit sai käsinsä pöytäkirjoja yhdestä, en muista mistä suomalaisesta jengistä, niin sai heidän kokouspöytäkirjojaan ja sääntöjään käsinsä, niin siellä oli oikeasti käsky, että jokaisen jengiläisen täytyy käydä 2 kertaa viikossa salilla voimatreeneissä. Että siinä on maailma, missä voima hallitsee. Mutta ikävä kyllä voima ja äly ei aina asu välttämättä samassa kropassa, niin siellä sitten ne kaikkein korkeimmalla pallilla olevat todennäköisesti myöskin johtavat aika paljon ihan sitten älyn voimalla ja sillä, että osaavat suunnata sitä voimaa oikeaan kohteeseen. Clay Morrow, hän hallitsee semmoisella, voitaisiko sanoa, älyllä, mutta myöskin sillä, että hän on ihan penteleen häijuukko. Hän on valmis olemaan väkivaltainen, kaikki tietää sen, ja kukaan ei epäile hetkeäkään, etteikö hän tekisi sitä. Ja katsotaan, kuka tulee seuraavana. Nyt nimittäin päästiin asiaan. Nyt on ruotsalaisen BBR-larppisaagan yksi mun lempparihahmoista, Turbo Diesel. Hän johtaa Machine Dogs-nimistä jengiä. Ja Turbosta voi sanoa, että hän johtaa voimalla ja väkivallalla, mutta koska Machine Dogs on Machina Konekultin tämmöinen jengihaara, niin hän johtaa myöskin sillä, että hän saa että hänellä on tätä jumalilta tietynlainen mandaatti tämän jengin johtamiseen. Koska Machina-kultti, he palvoo jonkinlaista vanhaa ydinvoimalaitosta tai vastaavaa generaattoria ja uskovat, että auttavat pitämään maailmaa tällä palvonnallaan niin vielä toiminnassa, mikäli olen käsittänyt oikein. Machine Dogselta on pelottavaa mennä haastattelemaan. Mutta hän johtaa sitä kautta, eli hän käytännössä saa ulkopuolelta tämmöisen niin vahvistuksen omalle jo hyvin, hyvin mainittavan arvoiselle voimalleen. Nyt me ollaan katsottu, että jengejä, niin otetaan tästä melkein unohdin, että täällä on vielä viimeisenä Saul Doomsday-elokuvasta. Saul on aika tämmöinen perinteinen, voisiko sanoa barbaarinen johtaja. Hän pitää huolta, että ihmisillä on ruoka- ja sirkushuveja. Ikävä kyllä se on yleensä jengin ulkopuoleiset, jotka on näitä molempia. Ja Saul johtaa tämmöisellä voimalla, mutta myöskin sillä, että hän onnistuu pitämään itsensä pidettynä. Hän on pidetty johtaja ja hän pitää huolta, että heimolla on ruokaa ja juotavaa. Et jos tämä kaikki loppuisi, niin ei voi tietää, kuinka kauan Saul olisi enää johdossa silloin. Ja tämä Doomsdayn jengi, mikä Saulilla on, niin se on myös samanlainen kuin jotkut, kun jo hyvin useat oikeastaan post-apo-jengeistä, että sillä ei ole mitään sen kummempaa nimeä. Se on vaan semmoinen veikeän näköinen porukka, joka seuraa johtajansa. Mutta mennäänpä nyt katsoa vähän syvemmälle näitä, mitä muuta täältä voi löytyä. Nimittäin johtajallahan pitää yleensä olla jonkinlainen kapteeni. Joku, kehen se voi ainakin toivottavasti luottaa, että se pitää pakan kasassa sillä aikaa, kun hän on jossain tekemässä jotain omia pahuuksiaan. Tässä meillä näkyy yläoikealla esimerkiksi Wes, joka on jonkinlaisessa korkeammassa asemassa Humongousin jengissä. Wes ei ehkä ollut se kaikkein luotettavin, mutta sillä pakalla pitää pelata, mikä on jaettu. Ylävasemmalla meillä on Doomsdaystä Solin, ehkäpä Soli 10 kertaa kriipimpi ja pelottavampi Second in Command. Muistaakseni hänen nimensä oli Serpent. Ja alavasemmalla meillä on
Jax, Sons of Anarchista, joka on oikeastaan tämä niin alkuperäisen jenginjohtajan poika. Ja hän, se on pitkälti todennäköisesti se syy, millä hän on päässyt siihen asemaan, missä hän on jengissä. Mutta sitten katsotaan vähän syvemmälle jengeihin taas. Koska se, että jengi voi toimia, niin se ei riitä, että se on vaan tämmöinen lauma samankaltaisesti ehkä pukeutuneita tyyppejä, jotka myllään edestakaisin. Tuossa yläoikealla näkyy tämmöisiä patcheja, Sons of Anarchista. Mä en tiedä, mitä puoletkaan noista titteleistä tarkoittaa, mutta osa on titteleitä ja osa on tämmöisiä nimikkeitä sille, että mitä sä teet siinä jengissä. Esimerkiksi Road Captain on käsittääkseni tämmöinen henkilö, joka organisoi kaikki ajot, kun lähdetään jengillä ajamaan jonnekin. Että pitää huolta, että on huoltoajoneuvot ja tiedetään, missä pysähdytään, missä yövytään, niin eteenpäin. Treasurer pitää huolta sitten tuosta, että on jengen kassakunnossa ja niin edespäin. Niin, ja samankaltainen tilanne on myöskin kaikilla postapojengeillä. Ja siellä on eri alan osaajia, jotta se jengi pysyy toiminnassa. Kaikilla on yleensä jonkinlainen lääkintämies tai lääkäri tai joku poppamies, joka osaa edes nimellisesti sitoa haavat. Esimerkiksi tuossa Immortan Joella, hänellä on ainakin suht pätevä, jokseenkin taas pelottavan oloinen lääkäri mukana, joka osaa jopa suorittaa keisarileikkauksenkin. Kun sitten taas Machine Dogsilla, heillä on shamaani, joka ylläpitää tätä uskonnollista puolta jengistä. Kaikilla jengillä postapossa on hyvin usein mekaanikkoja, mikä johtuu siitä, että suurin osa näistä jengeistä yleensä liikkuu kulkuneuvoilla ympäriinsä. Immortan Joan porukassa, siellä taas, vaikka niistä yleensä koko porukasta puhutaan warboysina, niin sielläkin löytyy näiden, tämän edellä mainitun lääkärin lisäksi, niin löytyy tosiaan Black Thumbit, jotka on jonkinlaisia mekaanikkoja. Sitten on War Pups, jotka on näitä muksuja, mitä heillä on, mistä tulee isona warboysa. Ja sitten esimerkiksi on näitä, mistä käytetään elokuvassa nimitystä Polecats, jotka on näitä tyyppejä, mitkä valtaa kulkuneuvoja heilauttamalla itsensä semmoisella tasapainotetulla mastolla sinne toisen kulkuneuvon kyytiin. Että kuten sanottu, niin ei ole mikään tämmöinen absurdi myllävä lauma. Tai voi se absurdi olla, mutta yleensä siinä on aina joku selkeänlainen rakenne, missä on näiden perustykiruuan ja tykittäjien lisäksi, niin on sitten myöskin spesialistit ja alijohtajat ja mitä näitä nyt voi kuvitellakaan. Mutta miksi jengi on perustettu? No, elokuvissa se usein vaan riittää se, että se jengi on perustettu siksi, että tarvitaan pahis elokuvaan. Et jos me katsotaan esimerkiksi Mad Max 2 juonta, niin sehän on oikeastaan hyvin traditionaalinen amerikkalaisen westernin juoni, mikä on vaan siirretty ydinsodan jälkeen. On pieni kylä, mitä ahdistaa lauma desperadoja tai intiaaneja, ja sitten tulee yksinäinen pyssymies paikalle ja pelastaa päivän. Mutta jengillä pitää olla vähän semmoista isompaa ideakin siinä, ettei se vaan jää semmoiseksi friikkisirkukseksi. Ja hyvin usein mun mielestä elokuvissa onkin huomioitu se, että se on yleensä jengin jäsenten, se on tämä niiden sosiaalinen yhteisö, heimo, miten sitä nyt haluakaan ilmaista. Et vaikka esimerkiksi Doomsdayssa, niin tämä Solin jengi, niin se on ehkä tämmöinen eniten vaan mylläävä lauma, mitä tämmöisissä elokuvissa on tullut pitkään aikaa nähtyä, niin siinä on silti selkeästi semmoinen idea, että he on heimo.
Immortalin Warboyt. Siinä tulee taas tämä kultti mukaan. Et se on tää, sen lisäksi, että Immortan antaa heille vettä ja kulkuneuvoja ja kantaa heidät Valhallaan, niin se on myöskin tämmöinen tuki. Tämä koko yhteisö on semmoinen tuki ja turva heille, mitä näkyy tässä Warboysien välisessä keskustelussa elokuvassa. Eihän niitä paljon ole, ja se ei ehkä ihan näin meidän sivistyneessä maailmassa niin välttämättä aina näyttää, että siinä keskustelussa itse asiassa saattaa olla ihan tuen antamisesta kyse. Mutta vaikka se on semmoista koiranpentumaista ärhentelyä ja irvistelyä, niin kyllä siellä on semmoinen tietynlainen toisen tukeminen mukana. Ja sitten jengellä on myös se, että se on heidän yhteinen, voisiko sanoa, tavallaan myöskin yritys, jos halutaan tämmöistä 2000-luvun pöhinähöpinää käyttää. Se on, koska yhdessä heillä on tarpeeksi voimaa, että he voi hankkia ryöstösaalista, sotasaalista, he voi käydä laittomien esineiden kauppaa, tai vaikka myydä orjia, tai jos on jonkinlaista lakia, niin lakia vielä, niin todennäköisesti kiertävät sitä esine myynnissään. Pomo tarvitsee jotain juoksupoikia. Jos pomolla ei ole jengiä, niin sitten se on vaan hassun näköinen ukko. Todennäköisesti hassun näköisellä tuolilla tai kulkuneuvolla. Postapo jengeissä, tai muutenkin jengeissä, on ihan nykypäivinäkin tämmöinen, että pyritään yhtenevään tyyliin. Ja se, koska se tuo jengille tietynlaista yhtenäisyyttä ja se luo myös semmoista sosiaalista sidosta siinä. Ja sitten se myöskin viestii ulkopuolisille niin yhtenäisyydestä kuin siitä, että on tunnusvärit sille, että mitä ei kannata mennä pieksemään, koska sitten sieltä tulee 100 samannäköistä takaisin ja pieksee sut siitä, että sä oot piessyt sen yhden. Tuossa ylävasemmalla meillä näkyy esimerkiksi Fury Roadista näitä loppukohtauksia. Mä kutsun heitä Amazonin jengiksi paremman nimityksen puutteessa. Hyvin yhtenevä värimaailma tehty heille. Samasta elokuvasta oikealla on, muistaakseni tämän jengin nimi oli Rockhoppers. Jälleen kerran hyvin yhtenevää ja tämmöistä kans minusta kypärissä semmoinen hauska pelottava tatsi saatu aikaiseksi kiinnittämällä niihin kaikkia kilkettä. Alavasemmalla meillä on Warboyssa ja tämä likaset mustat housut, vähän ihomaalia, kalpea iho ja pari säteilykasvainta, niin sillä on luotu heille hyvin yhtenevä tyyli. Ja oikealla meillä on taas BBR LARP-saagasta Kumlamiliisen jengin porukkaa. Ja siinä on luotu myöskin todella yksinkertaisesti ihan vaan punaisilla paidoilla ja bandanalla tämmöinen minusta vähän latinojengittävä tämmöinen post-apoluukki. Voin kertoa, että kun tulevat pelissä vastaan, niin aika pelottavan näköistä porukkaa. Ja tässä on lisää vielä tästä yhtenevästä luukista. En tiedä, kuinka oikealla prätkäjengeillä on, että onko heillä tämmöinen, että käytetään myöskin samanvärisiä vaatteita muutenkin. Mutta heillähän on yleensä nämä nahkaliivit, missä on sitten selässä jengin tunnukset ja edessä näitä kaiken maailman muita lappuja, lippuja ja lappuja, mistä en oikeasti tiedä, mikä suurimman osan niiden merkitys on. Mutta Sons of Anarchylla on myöskin tämä, että he usein käyttää tämmöisiä mustavalkoisia flanellipaitoja lisäämään tämmöistä yhtenevää luukkia. Sitten tässä niin laitoin tähän samaan kuvaan myöskin jengien tunnuksia. Että tuossa alaoikealla on Sons of Anarchyn selkätunnus. Siinä tosin toi Redwood Original saattaa olla jossain toisessa kaupungissa. Niin joku toinen. Siinä on silloin toinen teksti.
yläoikealla on Immortan Joen, tämä palava rattitunnus, ja alavasemmalla, uskallan väittää, että siitä vähän tämmöistä inspiraatiota ottanut Machine Dogsin toteemi. Ja myöskin tunnus kannettiin sitä sitten selässä tai lippuna tai kulkuneuvossa, niin se on myös omiaan luomaan yhtenäisyyttä sekä myöskin pelottamaan muita kertomalla, että täältä tulee taas tämä yksi sakelin lauma. Kulkuneuvot on myös semmoinen silloin, kun genre niitä sallii, niin semmoinen, minkä yhtenevällä ulkonäöllä voi luoda aika paljon. Tässä on nyt nämä kaksi autoa, mitä tässä näkyy, on BBR:ssä taas näitä Machine Dogsin kulkuneuvoja. Ja niissä näkyy myös tämmöinen punamusta teema, ja vaikka se on vaan noin vähän siihen suuntaan, niin se luo tuollaisessa postapokontekstissa niin todella hyvän yhtenäisyyden, hyvän yhtenevän luukin. Että kun noita kulkuneuvoja tuli useampi peräkkäin, niin se oli todella vaikuttava näky. Alaoikealla tuossa vähän huonommassa kuvassa näkyy Sons of Anarchy -moottoripyöriä. Oikeat prätkäjengit, niin niissä ei vissiin ole ihan noin yhtenevät moottoripyörät designiltaan, mutta noin TV-sarjan kontekstissa niin se vaikuttaa ihan fiksulta ja näyttävältä ratkaisulta. Keskimmäisessä kuvassa huomasin vasta nytten, kun puhun tässä, että siellä on nähtävästi kaksi Vibrators-jengin jäsentä. Jos huomaatte, että siellä on kaksi henkilöä, millä on suhteellisen samanväriset vaatteet. Ikävä kyllä heistä ei ole enempiä kuvia tässä, mutta jälleen kerran samanvärinen takki ja toisella samanvärinen paita, niin tekee jo ihmeitä yhtenevässä luukissa. Se voi siis hoitua jotenkin muutenkin kuin sillä, että kaikilla on vain mustanväriset vaatteet. Aatelkaa! Tähän nyt oli pakko laittaa vähän lisää kulkuneuvoja ihan vaan siksi, että no ensinnäkin niitä, mun mielestä niitä on aina siisti katsella, mutta myöskin tästä, että kuinka saadaan kulkuneuvoihin yhtenevää luukkia. Että nämä Mad Maxin tai Fury Roadin autot, niin Immortan Joen autot, ne on mustia ja niissä on isoja kromattuja osia. Yksinkertaista ja näyttävää. Ja sitten mietin noita liekin heittimiä tuossa, että siinä täytyy olla melkoinen tämmöinen adrenaliinia pumppaava vaikutus siinä vaiheessa, kun ajetaan hyökkäykseen ja tämmöiset isot moottorit huutaa niin, että se tuntuu kropassa asti. Sitten siellä soi semmoinen sähkökitara, mikä kuuluu kilometrien päähän. Ja sitten siellä vielä ammutaan liekin heittimellä niin, että meno on kuin Rammsteinin keikalla. Että vaikka se leffassa on varmaan vaan mietitty, että tämä näyttää tosi siistiltä. Mutta mä olen miettinyt sitten sitä, että kyllä ton, jos tota mietittäisiin noin niin kuin oikeasti, niin tuossa täytyisi olla melko semmoinen adrenaliinia pumppaava vaikutus ja semmoinen, että sitä jopa odottaa, että pääsee taisteluun. Alavasemmalla meillä näkyy taas näitä Machine Dogsin kulkuneuvoja ja siinä yhden konepelillä seisoo heidän shamaaninsa melskaamassa. Ja siinä mun täytyy myöntää, mulla ei ole hajuakaan, mikä tämä alaoikealla oleva kuva on. Mä rupesin vasta nyt, kun mä kävin tätä läpi, ennen kuin lähdin vetämään tätä esitelmää, niin lähdin miettimään, että mikäköhän jengi tämä on, miksi mä oon laittanut tähän, mutta odotan tämä nyt semmoisena, että kulkuneuvo saa tunnelmaa muissakin kuin linja-autossa. Tässä vielä sitten otin tuosta Warriors-elokuvasta 70-luvun loppupuolelta, niin otin siitä tämmöisen kuvakavalkadin. Että vaikka Warriors ei ole post-apo-elokuva, vaan jengielokuva, niin tässä on vasemmalla siis on näitä jengejä siitä elokuvasta, mitä siinä näkyy. Ja otin sen siksi, että tässä näkyy myös, että kuinka helpolla voidaan luoda yhtenevä jengiluukki. Tuossa keskellä näkyy noita keltatakkisia, millä on samanlaiset logot takissa.
niin ei se välttämättä vaadi noin paljon. Että siinä heti heidän alapuolellaan niin porukalla on kaikilla samanvärinen kenttäpaita. Tai sitten tämän keltatakkisen jengin yläpuolella, niin kaikilla on tuommoinen, en tiedä mikä sotilassuikka tai mikä heillä on päässä ja vihreä paita. Hyvin yksinkertaisesti lähtee. Samoin tämä yksi porukka, millä on tämmöiset niin sanotut biitterit päällään. Et se voidaan luoda hyvinkin yksinkertaisesti tämmöinen yhtenevä luukki. Tai sitten näistä muista näkee, että miten se voidaan luoda vähän niin kuin työlämmilläkin tavoilla. Ja siitä ylä oikealla nähdään, tämä on tietenkin vain minun mielipiteeni, mutta nähdään, miten yhtenevä luukki luodaan täysin väärin. Ja oikealla sitten taas otin tämmöisen esimerkin siitä, miten luodaan ihan väärin pomo. Tämä on nyt oikein elokuvan nimi The Safe Zone, missä tämä on pahisjengin pomomies, The Big Man. Ja mun nyt täytyy sanoa, että tuo kyllä ulkonäöltään, niin ei luo minkäänlaista, jos verrataan Immortan Joen tai Turboon tai Soliin tai kehen tahansa muuhun, mitä mä oon tässä puhunut, niin ei luo minkäänlaista kunnioitusta tai pelkoa, että ainakin minulla tulee lähinnä vähän sellainen myötähäpeävä tunne. Siitä otin vielä parista muustakin lähteestä vähän jengikuvia tähän. Yläoikealla meillä on tuosta Cormac McCarthyn kirjaan The Road perustuvasta elokuvasta jengi, tai tämmöinen porukka, mikä kiertelee saalistamassa. Mun täytyy myöntää, että siinä kirjassa ne oli minusta hirveän pelottavia ja organisoituja ne jengiläiset, ja tuli tämmöisiä ehkä vähän jotkut kelttiläiset jengi tai kelttiläiset heimokuvaukset mieleen, kun tässä elokuvassa ne on tuommoisia aseistetun puljukon näköisiä. Alavasemmalla meillä on America 3000 elokuvan Amazon-jengiläisiä. Minusta heillä on, niin kun, ellei me lasketa noita täysin älyttömiä ja idioottimaisia kaula-aukkoja mukaan, niin tuommoiset yksinkertaiset hartialäystät, mitä heillä on, niin se on hyvin yksinkertainen tapa luoda yhtenevä luukki. Ja myöskin tuohon voisi olla, mä haluaisin nähdä tuossa hirveästi kaikkia auton renkaista tehtyjä suojuksia ja vastaavaa, mutta 80-luvulla koettiin, että nahka ja kaula-aukko oli tärkeämpi. Ylävasemmalla meillä taas näkyy suomalaisesta post-apo-elokuvasta Last Border, niin sen pahisjengin johtaja Duke. Ja vaikka tuo kypärä ehkä näyttää vähän hölmöltä, niin ainakin siinä elokuvassa se oli minusta hirvittävän toimiva ja loi semmoisen Luukin Dukelle, että tämä ei ehkä ole semmoinen kaveri, kenen kanssa haluaa ruveta vääntämään asioista. Ja hauskana anekdoottina taas kerran, niin voidaan kertoa, että toi nuo prätkäjätkät tuolla taustalla ja muutenkin Last Borderin moottoripyöräilijät, niin he on kaikki jonkun oikean prätkäjengin jäseniä. En muista minkä, voitte varmaan netistä tarkistaa, että mikä jengi oli kyseessä, mutta siellä on pahisjengi, on oikeasti pahiksia. Ja sitten alaoikealle, tämä ei ole mikään jengi, vaan tämä on vaan ruoskayhtyeen tosi varhainen promokuva. Mutta laitoin sen tähän siksi, että silloin kun tuo kuva aikoinaan julkaistiin, niin jonkun ihan täysjärkisin musiikkilehden toimittaja sanoi, että he näyttää jotain vankilajengiä tätä bändiä. Olen ehkä pahemmankin näköisiä jengiläisiä nähnyt, mutta mun mielestä on sellainen hauska esimerkki, miten loppujen lopuksi hyvin vähällä työllä voidaan luoda yhtenevän ja ainakin joidenkin mielestä häijyn näköinen porukka. Mitäköhän me ollaan seuraavaksi keksitty tänne? Niin, ne yhteydet menneeseen. Nimittäin jos me katsotaan jengien rakennetta, niin eihän ne oikeasti, tämmöinen postapojengi, eihän se hirveästi eroa moderneista jengeistä. Esimerkiksi just kun me ollaan tästä Sons of Anarchista puhuttu, niin postapokalyptisessa jengissä on hyvin paljon samoja rakenteita ja tekijöitä
kuin moottoripyöräjengissä tai ihan missä tahansa muussa jengissä, etenkin semmoisissa, mitkä liikkuu vähän täällä lain harmaalla tai toisella puolella. Tietenkään moderneilla jengeillä ei ole ainakaan hyvin usein niin häijyjä kulkuneuvoja kuin mitä post-apokalyptisilla. Tosin kun katselee, mitä tuolla esimerkiksi Etelä-Amerikassa noilla jengeillä on, niin kyllä sekin on vähän niin ja näin. En löytänyt tähän nyt kuvia, mitä kaikkea sieltä on jengeiltä löydetty, mutta olen nähnyt kaiken maailman itse viritettyjä panssariautoja ja vastaavia. Tai mitä näkee myöskin tuolla Jugoslavian hajoamissodissa, niin sielläkin oli kaiken maailman itse panssaroituja autoja tehtynä, niin ei se välttämättä se kulkuneuvo tai raskaalta aseetkaan, niin ei sekään puoli niin välttämättä eroa sitten post-apokalyptisesta, kun tarpeeksi kovalle alueelle mennään. Mutta mitä sitten oli aiemmin historiassa? Et sotajoukko kuin sotajoukko vai? Koska jos me katsotaan esimerkiksi jotain viikinkiaikaista laivamiehistä, joka on lähtenyt ryöstelemään, niin ei sekään nyt niin hirveästi eroa tästä. Et heillä ei ole autoja, mutta heillä on hieno laiva. Et käydään vielä kerran läpi. Kerrotaan kaikki yhdessä turbodieselin kanssa nämä jutut. Ja jengillä pitää olla karismaattinen johtaja. Ja tämä nyt on jo vähän myöhäisempää, tämä alavasemmalla oleva partamies. Mutta kyseessä on Hugh de Payen, joka perusti temppeliherrojen ritarikunnan. Ja nyt ehkä vähän uskallan verrata temppeliherroja tässä jengiin, vaikka heitä ehkä pitäisi enemmän verrata yhtiöön. Mutta heillä on myös selkeät jengitunnukset, selkeä luukki, piti olla kalju ja partainen. Ja he kulki kaikkialla hevosilla. Niin kyllä siinä on semmoinen tietynlainen tämmöinen hyvin yhdessä tunnistettava tyyli. Ja totta kai aina tämmöinen isot karismaattiset ja usein vähän eksentriset pomot. Ylävasemmalla mä en löytänyt mistään hyvää kuvaa viikingeistä. Joten otin sitten mahdollisimman hölmön kuvan The Longships-elokuvasta, joka perustuu nimen perusteella niin tuohon Orm punainen kirjaan. Mutta vaikka tämä kuva on vähän hölmö, niin se ei silti muuta sitä faktaa, että viikingit kun lähtivät sotaretkelle, niin siellä piti vähintään joka laivalla olla oma pomo, joka ties missä mennään ja tietää mitä tekee. Ja sitten kun lähdettiin tarpeeksi isolla porukalla liikkeelle tekemään vähän enemmänkin kuin vaan ryöstämään rantakyliä, kuten esimerkiksi valtaamaan Englantia, niin sitten se oli todennäköisesti niin, että siellä oli joka laivalla oma pomo ja sitten joita johti sitten yksi pomo johti tietyltä alueelta tulevia laivoja ja toinen toiselta. Ja sitten siellä muodostui semmoinen jo hyvin sotilallinen rakenne, millä mentiin. Mutta silti sielläkin piti olla aina se pomo, ja koska tuohon aikaan ei ollut sotilasarvoja, niin johdettiin enemmän nimenomaan karismalla, voimalla, uskonnolla, millä nyt kukakin sai kenetkin liikkumaan. Ja ala oikealla, niin meillä on minusta kaveri, mikä on turbodieselin verrattava ihminen hurjuudelta ja maineelta, eli Genghis Khan. Ja hänhän, Genghis Khanista en nyt katsele, että aika rupeaa loppumaan, niin ei nyt mennä Genghis Khaniin sen enemmän sisään, mutta hän johti minusta tämmöistä hyvin enemmän post-apokalyptista jengiä kuin minkälaista armeijaa muistuttavaa organisaatiota, millä hän valtasi hyvin ison osan sen aikaisesta niin sanotusti tunnetusta maailmasta. Ja sitten mennään pois tuosta edellisestä ja siihen, että jonkinlainen kapteeni pitää olla. Oli se sitten näitä alipäälliköitä, mitkä johtaa viikinkilaivaa, tai vasemmalla oleva Trojan sodasta vissiin oleva hyvin dokumentaarinen Maljakon sivussa oleva kuva,
missä ovat suuri soturi Akilles ja hänen paras kaverinsa ja nähtävästi myöskin rakastajansa Patroclus, Patrocles, miten se nyt halutaan lausua. Joten pomolla pitää olla joku luotettava henkilö, joka potkii vähän näitä muita ja on myös muullakin tavalla ehkä luotettava ihminen hänelle. Oikealla taas on Turbo Diesel ja hänen shamaaninsa Badger. Kyllä, Badger. Ja ennen vanhaa, no silloin tämmönen jengiytyminen tai sotaan organisoituminen tai yleensäkin se syy, että miksi kerättiin aseistautuneita tyyppejä ympäriinsä, niin se oli ihan sama, mitä postapokalyptisilla jengeillä ja myöskin moderneilla jengeillä. Pitää olla porukka, mikä tässä ryöstellä. Pitää olla porukka, että voidaan ylläpitää tätä, että joku paikka on valloitettu. Iso porukka tuo valtaa. Se tuo suojaa. Sillä voidaan kerätä suojarahaa. Sitä kerää huomattavasti paremmin 30 kuin 3 tyypillä. Ja voi jopa olla jossain tapauksessa uskonnon levittäminen. Myöskin yksi osa syy, että miksi tätä tehdään. Kysyin tuossa ruudulla, että oliko varhaiset heimoarmeijat enemmän jengejä. No jos me ruvetaan katsomaan ihan niin kuin sosiaalisia rakenteita, niin kyllä ne muistuttaa huomattavasti enemmän hyvin organisoitua jengiä kuin modernia armeijaa. Esimerkiksi tämmöinen yleensä huolto-organisaation melkein totaalinen puute. Ja se, että valta on, no ei voi sanoa, että keskusteltava asia, mutta vallasta voi ainakin vähintään tapella, mitä ei nykyarmeijassa voi. Että jos tyypillä on hienommat prenikat kauluksessa kuin sulla, niin sit sitä pitää kuunnella. Kun sitten taas postapokalyptisessa tai muuten jengiympyrässä, niin sä voit loppujen lopuksi aina vaan ottaa isomman vasaran ja toivoa, että sä saat sillä itselle sen vallan, mikä on sillä, milloin sillä hetkellä pienempi vasara. Ja kuten tässä ollaan jo usein todettu, niin tyyli on aina ollut tärkeää. Vasemmalla nähdään Machine Dogsit menossa jonnekin. Varmaan jotain pahaa taas tekemään. En usko, että tuolla määrällä aseita ollaan jäätelöllä menossa. Yläoikealla on jostain taas antiikin kreikkalaisesta lähteestä otettu kuva. Se on ehkä vähän, tämmöinen hoplittiarmeija on ehkä vähän turhan organisoitu esimerkiksi, mutta noi tommoset kypärät, missä on tommoset keesityyliset koristeet ja noi yksilölliset kilvet, missä on erilaisia eri hurjuudella varustettuja koristeita, niin siinä on semmoinen tietty tyylinen tarkoitus tai aspekti myöskin, mikä kuuluu minusta tähän postapogenreen, että en voinut ihan täysin vastustaa sen tuohon laittamista. Alavasemmalla meillä on keskiaikainen näkemys temppeliherrasta. Ja taas kerran hyvin tunnistettava tyyli, punainen risti valkoisella alustalla. Ei siinä voi jäädä mitenkään epäselväksi, että mihin porukkaan kuuluvasta tyypistä on kyse. Ja alaoikealla meillä on jostain arabialaisesta lähteestä oleva kuva mongoleista. Ja jos me katsotaan tuommoista kuvaa tai missä tahansa mongolivalloitusten aikaan piirrettyä, missä tahansa päin maailmaa piirrettyä kuvaa, missä esitetään mongoleja, niin aina ne on samannäköisiä. Aina niillä on tuommoiset hatut, tuommoiset haarniskat, tuommoiset miekat, jne. Et heillä oli kyllä tämmöinen hyvin tunnistettava tyyli, ja kaikki todennäköisesti ties, että jos sen näköisiä kavereita tulee, niin se on huono juttu.
Et ikävä kyllä tämmöisessä niin kuin pohjoisemmassa Euroopassa viikingeillä ja suurimmalla osalla germaaniheimoja ja tuommoisella, niin heillä ei ollut tämmöisiä mitään hirvittävän tunnistettavia tämmöisiä ulkonäöllisiä juttuja tai tämmöisiä tunnuksia, mitkä olisi tuonut sotakentällä hirveästi pelkoa viholliselle. Että se, heistä en pystynyt ikävä kyllä tähän löytämään mitään esimerkkiä. Että ainoa, mikä tulee näin tässä puhuessa mieleen, niin on viikinkien laivojen tämä keulakuva, mutta sekin rajoittui vähän rannikoiden hyökkäyksiin. Et vaikka organisaatio oli hyvinkin lähellä postapokalyptista jengiä, niin tässä tämmöinen tyyliäinen tarkoitusta, niin siihen en ikävä kyllä pystynyt löytämään ihan germaaneista esimerkkiä. Mutta minä kiitän tästä mielenkiinnosta. Toivottavasti on ollut mediocre tavalla tai toisella. Tässä on nyt ylä vasemmalla näkyy, että mistä on valokuvia otettu, ylä oikealla näkyy, mistä elokuvista on ollut kuvia. Ja sitten tuossa on tämmöinen hyvin, hyvin kevyt kirjalista nyt laitettuna, että mistä voi lähteä aloittamaan, jos joku aihe jäi kiinnostamaan vähän enemmän. Haluan myöskin kiittää Millaa Oikoluvusta ja haluan myöskin kiittää Ropeconin organisaatiota siitä, että he on jaksanut mun kanssa tätä episodia rämpätä edestakaisin kaikkien tietokone- ja muiden ongelmien seassa, mitä mulla on tässä ollut. Minä kiitän tältä kerralta ja tosiaan toivottavasti saitte jotain tästä irti.